Joo, niin, sais heti maanantai. Joo, jo 20. päivä tässä, eli tässä olisi enää sitten, sanotaan nyt sitten maanantai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sanotaan, että 9 päivää olisi enää toukokuuta jäljellä ja sitten alkaa kesäkuu, ei tässä enää kauaa oo. Ja kyllä on lämmintä, voin sanoa, että on kyllä kuuma päivä tulossa taas tänään, että en ole yhtään tarkistanut, mitä säätiedotus näyttää. Eikä ole kattonut mitään. No ihan kohtalaista lämpötilaa on tännekin tota. Oi, oi, oi. Just kun mä tätä katsoin, mitä säätiedotus näyttää. Katsoin tätä, että mitä säätiedotus näyttää. Täällä. Sitten mä otin ton Iltalehden sivun tohon. Ja avasin sen. Ja mitä mun silmäni näkevät? Isolla tekstillä voi. Täällä lukee. Ruotsi voitti MM-kultaa. Ei jumalauta. Huhhuh. Nyt kyllä voin sanoa, että on kyllä nyt kyllä voi sanoa, että kyllä voi suomalaisia vituttaa kyllä nytte. Suomi ei voittanut mitään mitalleja, turpaan tuli, ja sitten Ruotsi vielä voittaa mestaruuden, kun se oli ihan selvää, että Ruotsi ei mitään mestaruutta voita, mutta kyllä Ruotsi on vaan sellainen, että huhhuh, voin sanoa, että oi voi morjes. Kyllä nyt voi vähän olla niin, että alkaa vituttaa toi, että kun Ruotsi voitti mestaruuden. Ja kys, voi morjes. Kyllä tuli mulle ihan täytenä yllätyksenä toi, että Ruotsi. No niin, kyllä. No niin, nyt pystytään kirjautumaan Facebookiin pari. Joo, kyllä on ihmeellistä, niin nyt mä pääsin kirjautumaan Facebookiinkin, että kyllä voi morjes. Voin kyllä sanoa, että huhhuh, minkä paukun teki. Voi morjes, huhhuh. Kyllä teki niin ison yllätyksen, että mä luulin, että Ruotsi ei mitään mestaruutta voita, että Ruotsi ei mitään mestaruutta voita, mutta kyllä taas ne, varmaan ne veljekset siellä on taas järjestänyt sellaisen sopan, että siellä on kaikki ihan sekasi. Morjes. Kun ne Sedinin veljekset taas laittanut koko pakan sekasi niin kuin Suomeen vastaan. Huhhuh. Kun ei tiedetä, että paljon se Ruotsi voitti. Mitä helvettiä?
Ruotsihan on pistänyt melkein saatana, että tukka lähtee päästä. 5-1, voi morjes. Huhhuh. Voi morjes. Ei jumala. Nyt kyllä voin sanoa, että voi morjes. Huhhuh. Voin sanoa, että kyllä nyt on semmoinen juttu, että huhhuh. Ei jumalauti. Onneksi mä en sitä tietoa saanut eilen, että olisi saanut nukuttuakaan, jos olisi tiennyt, että Ruotsi voittaa maailmanmestaruuden. Voi morjes. Niin ja sitten täällä on niin saatanan lämmintä. Sisällä 25 astetta. Aika hikinen ilmatila taas. Nihkeä ilma. Ja sitten kun ei saanut kunnolla edes nukuttua, kun noi tuossa baarissakin oli hirveä meteli tuossa terassillakaan. Ja sitten kun ikkuna ei voi pitää. Jos laittaisi ikkunan kiinni, niin ilma loppuu. Tämäkin happi loppuu. Ja pierrettää niin kuin sanotaan. Ja sit jos laittaa, kun pidin ikkuna auki, niin sitten joutui kuuntelemaan jonkun melkein tunnin tai yli puoli tuntia joutui kuuntelemaan sitä hirveätä mekkalaa ja metäliä tuossa baarin terassilta. Että. Mutta kyllä se tästä lähtee. Kyllä oli semmoinen yllätys ainakin mulle, että Ruotsi voitti mestaruuden ja vielä niin saatana hirveellä rumin lukemin, että voin sanoa, että miten toi Sveitsi noin alta vastaa, kun luultiin, että se on niin kuin voittaa mestaruuden ihan täysin. Mä luulin ihan täysin, että se voittaa, kun se USA voitti, niin mä luulin, että se voittaa, mutta ei, kun Ruotsi tulee ja vie tukan päästä, sata revitään tukka päästä ja laitetaan 5-1, voi hirveet rumat lukemat. Joo, ei puhuta siitä sen enempää, nyt täytyy vaan yrittää koko tämä viikonloppusysteemi, että viikonloppu oli mennyt aivan, tämä kyllä muistetaan tämä 2003 toukokuun melkein loppu, niin kyllä muistetaan pitkään muistetaan tuo, että Ruotsi tuli ja ei Ruotsilla mikään hirveä joukkue ollut, mutta silti se tulee sieltä ja pistää mestaruudet kotiin. Morjes. Joo, no taitaa mennä tämäkin päivä sitten mietiskelyssä, että miten toi Ruotsi nyt noin voitti, mutta täytyy yrittää koko itsensä, ettei mieti ihan täysin, että mites nyt näin kävi, että turpaan tulee, että tukka lähtee päästä. Joo. No, ei voi mitään, sellaista se on. Eli, kyllä yllätyksellä tuli, ettei voi mitään näihin, no tällaista se on, näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.